eteenpäin. IFK kärki karvaa ja uudestaan viivaan Emil Viro. Viro toimittaa seuraavan, se muuttaa suuntaa ja Frans Tuohimaa pitää paketin kasassa. Pelaa erinomaisesti, kun kiekko poukkoilee siinä IFK vahdin edustalla. Ja 0-0 edelleen. Näkyy, niin ne vähän puuttuu ja se, että IFK:llekin tuossa monta kiekkoa semmoista, että osa pelaajista joutuu menee jo vaihtaa, kun on ollut jäällä pidempään ja sitten tulee päätykiekko ja yksi pelaaja lähtee karvaan. Niin... Pärssinen laitakamppailussa, hyvin pelaa kuitenkin Ville Varakas. Winberg. Leskinen ei pääse liikkeelle, Pyyhtiä. Nyt avautuu Pajuniemen paikka ja ranne menee Askan puolelle ja TPS 1-0 johtoon, kun 4:47 on pelattu ottelu toista erää, maalin tekijänä Lauri Pajuniemi. Siinä oli nyt aivan erinomainen karvaus sitten puolestaan Tepsiltä. Ottaa koko tilan kaiken ajan pois tuolta noin ja sen jälkeen kiekko haltuu, oliko Pyyhtiä vai kuka kääntää tuossa. No kohta me nähdään hidastuksesta, mitä kautta se kiekko päätyy Pajuniemelle, joka aivan upea ranne laukaus tuonne ihan yläpeltti. Siitä se nyt tulee sitten. IFK:lla tavallaan tässä vielä tilanne hallussa. Jatkaa Pärssinen tosiaan. 0+5 tämä pudotuspelikevään tehot, mutta 21 ottelua on nyt mennyt putkeen ilman maaleja. Runkosarjassa viimeksi 6. päivä. Maaliskuuta tuli, kun nyt tulee Pärssisen paikka. Ja kun siitä puhutaan, niin se putki katkeaa. Kiekko takakulmaan ja TPS 2-0 johtoo maalin tekijänä. Juuso Pärssinen, uran ensimmäinen pudotuspelimaali. No nyt se aloitus tulee sitten toisesta päästä ja maali ja kohtuu nopea kuitti tuohon sun äskeiseen kommenttiin. Kyllä. Pitää jäädä tuon tuomarin jalkaan, se kiekko pikkusen hukkuu kaikilta, mutta ei Pärssiseltä, kaivaa sen sieltä. Katsotaan nyt aloituksen jälkeen johonkin, ei kun jää siihen pisteelle, se jää ja sieltä sitten Mundeli hukkaa sen ja jostain se pomppaa siihen ja Pärssinen on ensimmäisenä paikalla. Yllättää vähän kaikki tuosta noin ja hyvällä laukauksella. Sarjan 4. otteluja, niin siinä on jommalle kummalle sarja ensimmäistä kertaa katkolla. Ja tällä hetkellä me TPS on tuossa. Vielä vahvasti kiinni, toki matkaa on. Dykin laukaus tulee ulos, Broadhurstin kääntö. Ja nyt siellä Rämö vetelee sitten vähän kevätjuhlaliikkeitä maalilla, mutta... Ja siinä jää reaktioaikaa kohtuullisen vähän, mutta sieltä löytyy hyvä syöttö Keräselle kovaan vauhtiin. No oli. Vielä on reilu 11 minuuttia. Varsinaistakin peliaikaa jäljellä. 2 eroamme, mutta siinä tulee laidalle. IFK kiekko on hyökkäysalueella. Leskinen nyt viivassa. Siitä kääntö Lajunen. Boriström pääsee katkoon. Leskinen tulee maalin eteen. Yrittää vielä rystylle. Ja siitä vielä Rämön patja eteen. Nyt oli hyvä käyttö ja Boriström näkee Leskisen, mutta ei saa vietyä sinne riittävästi syvään. Ja käännettyä vaan kiekko Rämön patjoihin. Hieno peli Boriströmiltä tohon ja miksei Leskiseltäkin tietysti. Ja pikkusen jää vajaa sitten loppujen lopuksi maalintako, mutta erittäin hyvin ajaa sinne tilanteeseen. Ja koittaa kääntää, koittaako tuosta rystyn puolelle kyllä, kääntää kiekon. Kyllä, rystylle yrittää viedä. Leskinen ei pääse ensimmäisellä yrityksellä liikkeelle. TPS trappi vastassamme, miten lähtee IFK siitä. Lyytinen hyvin sinne väliin. Boriström tulee laukoon ja siitä me ulkotolpasta. Kiekko menee Rämön kautta, koska se aloitus jää sinne TPS-alueelle ja samalla sinne ulkotolppaan tuo Boriströmin laukaus kilastaa. Boriström, jolla NHL-kokemusta myöskin jo on, 58 ottelua. IFK edelleen ilman maaleja. Sebastian Dyk nyt tulee keskustaan hanskan puolelta, yli viuhahtaa tämäkin. Ishakov kääntää. Tulee keskialueelle vai vaikka Talberi. Sitten Josh Kessner maalin eteen uittaa kiekon 3-0. Siitä liruttelee Josh Kessner. Ja nyt alkaa olla iso maali TPS:n kannalta. 12:46 on pelattu ja Kessner 3-0. Just kirjoittelin tuohon omiin muistiinpanoihin IFK-kohdalle, että sellainen pieni huolellisuus puuttuu näistä viimeisistä syötöistä, viimeisistä laukauksista. Ja muista en nähnyt, mitä te kentällä sillä aikaa tapahtui, kun Kessner kiekon laittoi reppuun, mutta... Kyllähän tämä iso maali on tähän tilanteeseen. No nyt näet Peksi. Joo, keskialueelta uhrautuvasti kuka pelaakaan ikinä sieltä rystyllä kiekkoa keskelle. Ja Ishakov sieltä tulee vielä jatkaa siitä rystyheittoa ja sen jälkeen repii itsensä Kessneri läpi. Ishakov pienestä varresta huolimatta voittaa Talberin kaksinkamppailussa. Ja...